Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkissa tehdään Jyväskylän DeLorean tällä kuvaushetkellä uusimmasta juomalistasta löytyvä I Want Candy. Tässä on ravistettu ja makea juoma. Erittäin hauska resepti ja katsotaan vähän mitä tähän tulee. Eli Chambordia, karhunvadelman likööriä. Tämän sain nyt kaverilta lainaan. Ja luokassa on erittäin korkealaatuinen ja hyvä. Sitten Jyväskylän, siis tämän DeLoreanin omaa kordialia, josta puhuin sen Toxic Avenger-klipissä. Sitten pikkusen sokerilientä ja kuohuvaa. Topataan sitten kuohuvalla. Mä käytän nyt Proseccoa, he käyttää sitä Martinin Bruttia, teitä edes Alkosta saada, mutta se on heidän asiansa, totta kai ravintolatoimintaan. Ja todellakin ravistettu juoma, ei mitään ruveta hommia. Ja todellakin tämä ei ole siis mikään oikeasti mikään kauhean kuiva hörppy, vaan tämä on suhteellisen makea. Just how I like it. 4 senttiä Chambordia. Mahtava tuoksu. 4 senttiä sitruskordialia. Sentti sokerilientä. Sitten ravistellaan. Otetaan meidän jäähdytty kuplasi. Siivilöidään. Ja lopuksi topataan kuoharilla. Voidaan vähän sekoittaa. Ja nyt jos koristelis, siinä ne käyttiin pakastettuja siis vadelmaa semmoista niinku, että se on niin kuin melkein jo murua, laittaa tuon pinnalle. Mulla ei valitettavasti ollut vadelmia. Jos mä tämän punaisia marjaa laittaisin, niin todennäköisesti plumpsahtaisi vaan tuonne pohjalle. Niin mä jätän nyt koristelut tekemättä. Katsotaan, jos mä kuvaa varten onnistun tekemään jotain näppärää. Ja siitä. 1 I Want Candy Jyväskylän DeLoreanista löytyy. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Aivan loistavan makuna. Se on niinku that's the spot. Tää toimii ainakin, no ainakin mulle. Hyvä liköörin ominaismaku. Hyvät niinku kuplat, hyvät suussa. Ja sit tulee se semmonen sitruksimaisuus myös. Tämä toimii. Kiitos. Nam. No.